Okei, tänään meillä onkin aiheena jotain tosi mielenkiintoista. OpenHuman.ai. Tämä on alusta, jota on kutsuttu käytännössä digitaalisten ihmisten sovelluskaupaksi. Ja uskokaa pois, tämä saattaa ihan oikeasti mullistaa sen, miten me tulevaisuudessa käytetään tekoälyä. Ootko sä koskaan jutellut jollekin tekoälyavustajalle ja miettinyt, että miksi tämä tuntuu niin, elottomalta? Vaikka se on kuinka fiksu, niin jotain siitä vaan puuttuu, eiks niin? No, nyt me selvitetään, mistä tämä johtuu ja ennen kaikkea, miten OpenHuman on aikeissa korjata koko homman. Juttu on nimittäin niin, että kaikki palaset tosi aidon tuntuisen digi-ihmisen luomiseen on jo olemassa. Miettikää vaikka. Äly. No joo, se on hoidossa isojen kielimallien, kuten vaikkapa ChatGPT:n myötä. Luonnollinen ääni. Check. Kiitos Eleven Labsin ja muiden vastaavien. Ja entäs se fotorealistinen ulkonäkö? Siihenkin pystytään MetaHuman ja Unreal Engine hoitaa sen puolen. Eli missä oikein mättää? Ne on ihan jumissa. Ongelma on periaatteessa tosi yksinkertainen, mutta samalla ihan perustavanlaatuinen. Nämä eri palaset, ne ei vaan puhu keskenään. Meillä on siis äly, ääni ja ulkonäkö, mutta ne on vähän niin kuin 3 erillistä saarta ilman mitään siltoja. Ja just siksi nykyiset digi-ihmiset on joko pelkkää tekstiä tai sitten vaan paikallaan seisovia 3D-nukkeja. Se elämä, se puuttuu. Ja tässä me tullaan siihen viimeiseen ja ehkä kaikkein kriittisimpään pullonkaulaan. Luonnollinen liike ja elet ja nimenomaan reaaliajassa. Eli miten saadaan digitaalinen hahmo liikkumaan luontevasti just oikeassa rytmissä ja oikealla fiiliksellä samalla kun se puhuu. Tämä on se todella vaikea pähkinä purkavaksi ja just tämän ongelman OpenHuman aikoo ratkaista. Okei, mutta nyt riittää ongelmista puhuminen. Siirrytään ratkaisuun ja siihen visioon. Kuvittelepa hetki sellaista tulevaisuutta, jossa sulla ei ole enää 10 eri appeja ja botteja, joista jokaisella on ihan oma muistinsa, vaan sen sijaan sulla on yksi ja sama tekoälykumppani, joka kulkee sun mukana ihan kaikkialla. Sama tuttu kaari puhelimessa, autossa, kotona. Juuri tämä on se OpenHumanin iso visio. Tehdään tämä visio vähän konkreettisemmaksi. Kuvitellaan päivä sun digi-ihmisen, vaikkapa nimeltään Aimeen kanssa. Aamulla se on sun älypeilissä. Työmatkalla se hyppää sun auton näyttölle. Toimistossa se on sun tietokoneella ja illalla se odottaa sua jo televisiossa. Se on koko ajan sama Aimee, jolla on sama muisti ja sama persoona. Kaikissa sun laitteissa ihan saumattomasti. Konteksti ei enää katoa minnekään. No, miten tämä kaikki sitten saadaan toimimaan? Vastaus on tietysti OpenHuman.ai. Ja tässä ei nyt puhuta mistään yhdestä uudesta avustajasta. Ei. Tämä on kokonainen alusta, siis markkinapaikka, joka tuo yhteen luojat ja käyttäjät. Ajattele tätä ihan kuin App Storea, mutta sovellusten sijaan sä selaat ja ladaat sieltä, olento. Tässä se oikeastaan kiteytyy. Ihan samalla tavalla kuin App Store teki aikoinaan sovelluksista helposti saatavia kaikille, OpenHuman haluaa tehdä täsmälleen saman digitaalisille ihmisille. Yksi keskitetty paikka, josta sä voit löytää, kokeilla ja hankkia just sulle sopivan henkilökohtaisen tekoälykumppanin. Tässä nähdään hyvin, mikä tekee OpenHumanista niin erityisen. Meillä on toisaalta Character AI, joka on ihan huippu tekstipohjaisissa jutuissa, mutta siitä puuttuu se visuaalinen puoli kokonaan. Sitten on Epic Gamesin MetaHuman, jolla saa tehtyä uskomattoman hienoja 3D-hahmoja, mutta niillä ei ole minkäänlaista älyä. No, OpenHuman tekee sen, että se yhdistää nämä kaikki. Ja se lisää pakettiin vielä markkinapaikan, sen laitteiden välillä toimivan muistin ja mikä ehkä tärkeintä, tavan, jolla luojat oikeasti tienaavat työllään. Ja tämä vie meidätkin suoraan uuteen luomistalouteen. Koko ekosysteemi pyörii 3 roolin ympärillä. On luoja, joka siis suunnittelee sen digi-ihmisen persoonan ja ulkonäön. Sitten on alusta, eli OpenHuman itse, joka tarjoaa teknologian ja jakelun. Ja lopuksi on tietysti käyttäjä, joka valitsee ja ottaa näitä digi-ihmisiä käyttöön. Ja tässä on se todella ratkaiseva juttu luojien näkökulmasta, tulonjakomalli. Peräti 70% kaikista tuloista menee suoraan sille tyypille, joka on sen digi-ihmisen luonut. Tämä on just se sama malli, joka teki aikanaan App Storesta ja YouTubesta niin valtavia menestyksiä. Se yksinkertaisesti kannustaa luovuuteen, kun tarjolla on selkeä reitti ansaita. Tämä roolijako onkin ihan koko systeemin ytimessä. Homma on simppeli. Luojat saa keskittyä siihen, missä ne on parhaita, eli luovuuteen. Ne suunnittelee persoonan, ulkonäön ja käyttöksen. Ja samaan aikaan OpenHuman-alusta hoitaa kaiken sen raskaan teknisen duunin siellä taustalla. Siis markkinapaikan, tekoälymoottorin ja kaiken sen säädön, mikä saa sen hahmon toimimaan eri laitteilla. Ja mikä parasta? Tai no ainakin tosi hyvä juttu, alusta antaa luojille käyttöön ison kasan ilmaisia työkaluja.
Tämä laskee sitä aloittamisen kynnystä ihan todella paljon. Periaatteessa kuka tahansa, jolla on hyvä idea, voi alkaa rakentaa omaa digi-ihmistä ilman, että tarvii heti sijoittaa valtavia summia kalliisiin ohjelmistoihin. No niin, nyt mennään ehkä siihen kaikkein tärkeimpään teknologiseen juttuun koko alustassa. Puhutaan jatkuvasta muistista, joka saadaan aikaan kontekstin synkronoinnilla. Tämä on se niin sanottu salainen ainesosa, joka tekee siitä yhden avustajan visiosta oikeasti totta. Mitä tämä kontekstin synkronointi sitten ihan käytännössä tarkoittaa? No, se on se kyky pitää yllä yhtä ja samaa muistia kaikessa sun laitteissa. Eli se digi-ihminen todellakin muistaa sen, mitä te aamulla juttelitte älypeilin kautta, kun sä jatkat keskustelua sen kanssa autossa tai puhelimella. Se ei siis aloita joka kerta puhtaalta pöydältä. Ja tämä ei todellakaan ole mitään hidasta touhua. Synkronointi tapahtuu alle 100 millisekunnissa. Se on siis nopeampaa kuin silmänräpäys. Tämä tarkoittaa sitä, että kun sä nostat puhelimen käteen, se sun digi-ihminen jatkaa juttua just siitä, mihin se autossa jäi, ilman mitään viivettä. Ja just tämä tekninen suoritus tekee siitä kokemuksesta niin uskomattoman saumattoman. Ja se data, mitä siinä synkronoidaan, on tosi kattavaa. Kyse ei ole siis pelkästään siitä viimeisimmästä viestistä. Ei, vaan se on koko keskusteluhistoria. Kaikki ne mieltymykset, jotka se on susta oppinut, sun sijainti ja jopa sun tunnetila. Ja tämä kaikki yhdessä tekee siitä avustajasta aidosti henkilökohtaisen ja proaktiivisen. Tämä sitaatti on aika voimakas ja se kiteyttää tämän koko homman pitkän tähtäimen vision todella hyvin. Tässä ehdotetaan ihan perustavanlaatuista muutosta siihen, miten me ylipäätään käytetään teknologiaa. Ei enää avata erillisiä appeja eri hommia varten, vaan me jutellaan älykkäille olennoille, jotka sitten hoitaa ne tehtävät meidän puolesta. Ja tämä jättääkin meille kaikille aika hyvän pohdittavan. Jos sulla olisi työkalut ja mahdollisuus luoda ihan millainen tahansa digitaalinen kumppani, millainen se olisi? Olisiko se maailman tehokkain assistentti, maailman kärsivällinen opettaja vai kenties maailman hauskin kaveri? Millaisen just sinä rakentaisit? Tämä on vasta ihan alkua ja mahdollisuudet on, käytännössä rajattomat.